siellä Röymanen ympäristö lähtöönsä varmaan. Röymanen takovat ja saman tien lähdetään ulkopuolelle, otetaan kolme marjaa, nyt ollaan nelosena ja nyt ollaan jo kolmos paikalla. Ja nyt ollaan kakkosena, voi hyvänen aika, siellä Oskari järjesti vähän huoltojoukolle pikkusia harmaita hiuksia, vaan ei enää, nyt on kakkospaikka, se on hyvä paikka kun lähdetään eteenpäin ja nyt kyllä haastetaan, lämmitetään saunaa kärkipaikalle, Jere. Meneekö tuohon tuosta, kyllä Oskari meni ihan omiinsa, näin voisi sanoa, nyt. Maksettiin tuon rallisiinta, kun lähdettiin liikaa urheilemaan ja tinkka edelleen kärjessä. Kakkospaikalla on Viikholmi, kolmantena Saarinen. Ja maailma muuttuu moneen suuntaan. Nyt tulee Karhonen. Karhonen kolmas paikalla takaa tulee puolestaan. Röömanen. Ja nyt on Röömanen kyllä onnikin. Tämä on kautta ja se on jo sitten hieman hankalampi homma. Tuoli kierrosta ruutulipulle ja mitäs tekee Röömanni? Nyt on kyllä ovi pahasti kiinni, kaksi on edessä ja kun on pahus mies Oskarin kannalta vierekkäin, sieltä ei tahdo löytyä. Nyt kyllä tulee aukkoja, noustaan kolmos paikalle, ajaudutaan hieman leveäksi, leikataan sisälle ja jälleen pysytään kolmantena. Karhonen on nelos paikalla, järjessä edelleen siis tikka, 128 välieri, 109, 5, 3 ja 102 Röömanni. Siinä